Terve kaikki. No, nyt uusi jarrulevet paikalla. Ja alkaa kasata kaikki. Tästä menee niin kuin sisäpuolella. Koska siinä on se uusi Stefa vaihdelatkapuolella. Ja toi, jos se vuotaa se Stefa, niin se on tarkoitettu, että öljy lähtee näin. Sitten toi lipas heitti se ulos. Että se ei mene jarrulevyn päälle. Sitten se on vähän ura siellä alhaalla. Ja se voi vuotaa traktorin alhaalla, että se ei mene niin kuin jarrun levyn päälle, se on yritetty. Sisäpuolella ei ole tuommoinen lippa. Ja sitten on se keskipuolella, mikä on jarru. Ja sitten se ulompi levy on sama juttu, mutta siellä on niin kuin toinen päin. Ja tästä on niin kuin Stefan puolella ulospäin. Et siinä. Inte Stefan lägger. Men bromsen är nog torr här ytre. Men det är geggo. Så det kommer olja till. No, nyt kaikki on taas kasassa. Kasattu. Tää pitää ottaa kuorma ja nostaa se ulos. Siinä mä tunkin vielä noin päin. Mut nyt molemmat jarru on vaihdettu. Kytki on vaihdettu. Sähkö on vähän siistettynyt, laitan sen vähän nätimpi ja vaihto vähän osat siellä, että se toimi kunnolla. Kytki oli palannut irti, varmaan viimeksi video, siinä oli palannut irti tää jarrupuolelle. Ollut tullut öljyn vaihdelaatikon jarrupalat ja kun tää on kuiva jarrut, niin öljy ei sopi siellä. Niin, siinä ne jarrulevyt on tullut tommonen geikka päällä, niin ne otti vähän, mut ei kunnolla. Ja sitten tää vasan puolella oli ihan loppu. Siinä oli noin niittit oli ottanut ihan pikkasta kiinni. Se näkyy, että ne oli niinku osunut metalli. Mut ei mitä hirveä, niin ei tarvi vaihtaa muuta kuin palat. Ja kasataan taas siitä. Ei muuta kuin pitäisi käynnistää ja lähteä testamaan. Ei ole vielä testattu enemmän kuin olen käynnistä siitä ajanut se metri edespäin. Voi olla, että se oli metri, mutta siinä mä oon ajanut se uusi kytki, niin pitäisi lähteä vähän kaupunkeen ja reisun sen kanssa, että kokeilla, että sit kaikki toimii, kun tarvii siitä. Ei sit mitä sit ongelmat uudet. Vaikka vuota jotain tai jotain ei pelaa kunnolla. Nyt meillä on vielä hyvä aika ennen talvi, niin hoita se nyt. Niin. Ei muuta kuin me hypätään huomenna ja lähtee ajamalla. No hei, joo, ennen me lähtee. Mun on sanoa, pitäis kääntää tää kuorma. Se oli ollut näin niin kuin, kun mä ostin se, mutta tää letkut on niin kuin väärän puolella. Pitäisi olla toinen puoli, koska nyt mun hakuri on traktorin jälkeen. Siis niin tää tulee niin kuin kuorma
se syötön pöydän puolesta, niin mä oon osunut tää siellä pöydy vähän pari kertaa. Niin nyt me otan se pultti irti ja kääntä se tonne päin. Ja sit kun se syötin se hakuri, niin se on ulos, niin ei tarvi pelkkää, että osuu ne letkuut ja rikoita niitä. Pitäis ottaa toi pultti irti, nosta koko juttu ja pultti irti ja kääntä siitä pultti takaisin ja sitten ajetaan kokeilla siitä. No niin, nyt lähtee. Huomenna ja kokeillaan. Moro! Terve! No, mitä kauppaa se vähän ajaa testaa? Testa kaikki toimijat, kaikki nesteet pysyt paikalla. Ja katso mitä jarru toimii, että ei ole liian tiukka ja ne päin siihen päälle. Ongelma oli siitä, että traktorista kytkin ongelma oli siitä, vaikka se oli tyhjä käynti, niin ei saa vaihdet sisään. Meni mua vaan korra ja vaihdet. Tyhjä käynti pitäisi saada niin alhaalla noin 500 kierros ennen se käy niin kuin normaali vaihde. Mut nyt kaikki siitä on pois. Se voi vaihtaa ja normaalista tyhjä käynti. 200 heitte vaihdet sisään vaan. Jarrut ei löyty. Mut nyt tämän jälkeen ne löytyy taas. Se voi pysäyttää. Ja odotan talvia, että mä lähden pakettaan. No joo, nyt mä heitän vielä yksi video. Me kuvattiin eilen illalla, kun se oli ihan ensimmäinen testiajo. Heitin sen sitä viimeä. Nähdään ensi video. Moro!